Hossi, kauden ekat jäät takana, kerro vähän, mitä se lähti liikkeelle. Totutteluhan se on. Kiva oli olla jäällä. Mun mielestä oli hyvä tempo, kun miettii, että oli eka treeni vasta käynnissä. Kyllä se puhki mennä. Ja mitä kaikkea siinä ehdittiin käydä läpi? No ei, siinä tehtiin niinku tuntumaa. Haettiin ja totta kai aina kun treenataan, niin se on siinä tietyllä tapaa palvelemaan pelaamista. Mutta joo, ei. Tuntumaa luisteltiin ja vähän kiekkoa ja muuta. Olitko itse ollut aikaisemmin vielä tänä kesän jäillä? En ole tänä kesän ollut. Onko tämä ihan normikuvio sulle? On joo. Kyllä tässä kerkee sitten. Millainen kesä oli noin muuta? Tietysti pitkälle meni, kun meni MM-kisat loppuun asti ja näin. Sen jälkeen tämä oli itse asiassa ensimmäinen kerta nyt, kun olit vasta joukkojen mukana. Joo. Kesä meni hyvin, se meni nopeasti. Mä olin kisoja, pikku Australian reissu ja Lontoo siinä ja kaikkea hauskaa sillä tavalla. Mutta tosi nopeasti meni kyllä, todella nopeasti. Oli varmaan kuitenkin helppo tulla tähän taas takaisin mukaan, koska kunnit on tosi vähän vaihtunut. Totta kai, joo. Ja mun mielestä meillä on kyllä tosi hyvä joukko ja paljon hyviä jätkiä, että kilpailu on kova. Millaisilla mielillä sä odotat nyt kautta? Hyvillä mieli. Meillä on siis innokkaasti, että tosi todellakin hyvä ryhmä meillä ja hyvä fiilis tästä. Hyvä, kiitti Ossi. Kiitos.